Tervetuloa tähän, mitä nyt tähän sanoisi, päivitysmuotoiseen videon pariin. Tämä ei ole mikään, no varmaan tiedätte mitä aion sanoa, niinku läpipelu. Far Cry Primalista, mutta ajattelin tehdä tämmösen pienen päivitysvideon. Ja mulla on yhä pieni nuha. Eiköhän aloiteta. Elikkäpä. Mitä olinkaan sanomassa? Niin joo. Mitäs? Yritän. Puuhailla. No, huomenna, koska tämä tulee saman tien tupeen ja editoin tämän pätkän, niin huomenna mulla alkaa kesäloma. Kyllä. Että mitä meinaan kesälomalla puu? Enpä kato kovin tiedä. Eten oo tekemättä yhtäkäs mitä katos screenshottiin. Sytytinittäni tulee, mutta joo. Ehkä hiukan striimailua, pelailuja. Eli enää ikinä puuhailenkaan. Mitenköhän ton saisi? Niin ainakin nyt jonkunlaisen striimailuja. Yeah.
Niin. Varmaan striimaan enimmäkseen Plants vs. Zombiesta. Ainakin jo viime aikoina. Sitten meinaan ainakin olla oleskella omissa oloissani tyttöystävän luona myöskin. Niin paljon ehkä kerkiä mitään nauhoitella ja striimailla, koska aika niin menee editoiden olla ystäviä ja tyttöystävän kanssa. Sitten on Watch Dogs 2 peloilusta mä en tiedä yhtikäs mitään, riippuu Janskusta sekä myöskin siitä State of Decay-pelistä, mikä onkin ihan vaan sarja. Mulla on yksi valmismatsku, mutta mä säästän ihan sitä varten, että pystyy sillain esimme 2 videota peräkkäin. Ja mun ei tarvitsisi kirjoittaa joka vitun kerta. Uudestaan sitä pelin nimi sitten, mutta osan numeron ainakin muutan siinä. Yhteisölle, että jätkien liikaa JJ-kanavalle tulee ainakin joku kerta aika paljon lisää matskua. Niin kuin nyt testipailailuilta.
Kyllä ollaan hommattu ja noita pelejä testattavaksi. Mikä tuo kaukkaputiki on? Joku päivää meinataan viimeistä kertaa Battlefield 4. Eiköhän se niin ollut. Mistäköhän? Mistä vois puhua aiheesta?
Ja sitten mulle tulee vielä viestikin. Sori, pakko keskittyä. Ainakin 5 peliä oli testiin menossa. Ainakin noin. Saattaa olla 6. Mutta. Mitä meillä on? Kesälomalla sitten. Vähän hankalaa lähteä sanomaan. Sanoin periaatteessa jo. Joten lopettelemme tähän tämän päivitysvideon, niin jatkan tässä tätä peliä eteenpäin ja tälleen poispäin. Siitä kun yskin koko aika ja niiskuttelen, mutta ei sen kummempia. Jonsku oli tällä kertaa tämmönen, niin nähdään ensi kerralla. Se on moro.